Tässä on nyt Freddy Frogs vetää isolla kylmällä kairaa perään. No. Meillä on tässä elokuva kesken täällä Vihtijärvi Conquest 9. Tän nimi on joku Ready Mark. Siellä tulee meiteliklippi. Tässä on 2 naista, taiteellinen tausta. Toinen on sotilasnainen. Ja nyt se lataa. Tää elokuvan on tuottanut Brazzers.com. Nyt näkyy K18 materiaalia, tissit. Ai niin, muuten by the way. Täällä on aika paljon porukkaa, mutta jostain syystä NSO ei oo tullut paikalle. Ja tossa nyt sotilasmies. Sitä riisutaan tossa noin. Riisutaan ja nyt nainen vatkaa haitaria. Haitari, toihan on kunnon lipputanko perkele. Oikeesti lipputankohan se olikin, eihän se mikään haitari ollut. Ja täällä tulee äänet, jos sinne sattuu kuulumaan. Oho! Sitten mies nauttii naisen mahtavista mehuista. Erittäin hyvä elokuva. Erittäin hyvä elokuva. Antaisin arvosanaksi 10/5. Älä puhu paskaa! Sen lisäksi antaisin vuoden elokuvapalkinnon Oscar-ehdokkuudena. Lex Lovia Stella Cox. Lex Lovia Stella Cox oli elokuvan nimi. Ei vaan oli niinku näytti, tässä on Talk Fucking Bitches on elokuvan nimi. No. Brazzers.com. Brazzers.com. Kerro nyt tosi mitä tapahtuu. Siis kuvaat sen? Joo. Ei mitään vakavaa. Missä me ollaan? Vissiin Vihtijärveltä jotain. Ai jaa. Kuka vaikuttais? Mikä on sää? Tämä. Kiva tämmönen lähikuva. On. Nostat uusiksi mitä tapahtuu. Nänni on ihan kova. Ihan vähän näkyy tosta. Onks toi? Ei se ei oo kova. Siitä kyllä hieman. Oi. Katsokaa nyt Emil, miltä maistuu? Siis, maistuuko pähkinältä? 35 senttiä ihan jees. Mun edi loppuu kohta vittu. Mäkin vedin oman parikin, mutta enää taittunut siihen. Masentäks. Selviytymis. Ossi, kerrot nyt uudestaan, että mitä me ollaan? Tiedustelijoita. Meidän tehtävä on... Juho, mikä meidän tiedustelijan tehtävä on? Fragei. Vihollisten linjojen taakse ja eliminoida Välittää tietoa. Välittää tietoa. Välittää tietoa osapuolikomentajalle. Mikä se radion nimi, mikä puolustustoimilla oli se talvi vai onko jatkossa se? Alkohan se toimii. Me välitetään tietoa, jolla saamme pisteitä, jolla saamme frageja. Mainitsikö fragit? Nyt lähetään. Frageja, joilla saamme tyydytystä. Frageja, jolla voimme kärrytä tiimin. Oi käsken kärrytystiimin. Tiimiä, jonka nimi on Infinity. Sen kärrytystiimi. Et mä toivon, että tuu vesisadetta. Sen verran kuunnelkaa tänne tässä. Niin tosiaan sieltä suunnalta kun tulee vihollista, niin pienen pala. Toimiiko teille? Tiputellaan niitä vähitellen, etteivät pääse syvyyteen. Ja tiedusteluryhmä häiritsee jo syvältä sieltä suon pohjoispuolelta. Saadaan niistä vähitellen tiputettua. Ainakin saadaan sekaisin se vastapuoli. Mä oon ottanut lainaiset PvP:tä. Ei siellä on vittu. Ja uskon, että Vähän paska, mulla on kilo 7, kilo 8, niin sinne tulee aika paljon vähemmän, mutta te saatte varmaan... Piua. Vitun näitä kasvaa. Pitäisikö mun käteen Minecraft? Varautukaa siihen, että iskette heti selkään sitten siellä. Yksi ryhmä voi käskeytyä vaikka. Me olemme tiedustelijoita. Olemme sissejä. Operaattoreita. Eli kaukopartio tehtävä. Olemme Operaattoris Milsimmin pelaajia. Olemme sissejä. Autenttinen jenkkikääri AR1 ja MK18. Voitu tietää, että ollaan tiedä. Missä sun P226 on? Sä et oo Operskraattori. TNSO. Ei vittu. No mulle ei... Juho. No niin, kerro nyt suunnitelma. Se on nyt toimeksi toisen partion johtaja.
Kuinka halus rikkoa kovaa miehiä siihen alkuun? Mene hyvä suolla. Joo. 10 tiedosta tiimi. Ota se, mikä toteuttaa sen isku. Niin Ossi lähtee. Mä haluan jonkun mulla radio. Sampo. Sampolla radio. Tekeekö sun perä täällä? No kun mulla on tämmönen perä. Ei nyt normaali. En mä tiedä. Pysyks siis laittaa? Joo, Ei pysty. ihan sama saa. Ossi, Sampo. Häh, mitä? Vedetään itsemme saman tien sit niin kostaa. Ja mä otan Emille. Eli minä Joni. Mitä? Ketä ei oo valittu vielä? Juho ei oo valittu. Tää on niinku ala-asteella. Muakaan ei oo valittu. Mut valitaan aina viimeiseltä. Sinne. Pere, mä tuun sunkaan. Mä menen Sampon. Mä alan Sampon kanssa paketti. Mä alan Sampon kanssa paketti. Että sä menet Jonin kanssa. Sä menet Jonin kanssa. Noniin. Näin. Johnyn kanssa. Ketä on Joni? Eli. Tarvitsetko se selkää vai? Kuka on Jonin rykä? Hetkonen. Sinä, ketä muita? Eli nää menee tekemään siseilyä lisää. Kenen kanssa mä oon? Sä oot Jonin kanssa. Johnny boy. Hyökkäykset. Missä on se meidän suuntaan? Ja silleen, että yhtenä tulee alas. Tuhotaan ne sinne. Ja ne pääset tonne vituhan alla. Joo. Ne tulee tulemaan tuolta. Joo. Tiedät sen polun, mikä menee siellä? Joo. Mennään aika vauhdilla siis. Mistä? Aika paljon suoraan sanottu menee tosta noin. Eli Joni vetää... Joni... Tonne, niin mulla on vitu umpetuja. No se vetää X-tuoppia käytännössä. Ai kun Neo-tuoppia, kun se nyt oli. Niin jos me tohon mennään. Niin. Onks meikin toinen ylös? Ei, meillä on vaan yksi. Meillä on 2. Kato kun täällä on tää, niin Ja 15. mehän ollaan täällä vittu. Ollaan tässä mutkassa. Joo. Siellä niin. Niin tästä vaan lähdetään Suon läpi. Mulla on tässä vaan viimeksi konkurssi. tohon suuntaan. Joo. Näyttää oikein osumaan. Erotetaan Johnin porukasta jossain kohtaa. Se vaan kostaa suohon. Joo. Joni lähtee syvemmälle. Me lähdetään täältä sitten. Lähdetään kääntää. Vai lähdetäänkö me täältä ja Joni ottaa sitten takapäin. Oli ihan vitusti ja tälleen. Se on vähän siinä kummalla on isomman porukka. 10 ja Johnilla. Johnilla on isompi porukka. Mä hyvän eekeri. Oot hyvän eekeri. Erotetaan tossa, se kostaa suohon. Silleen, että se menet syvyyttää tänne näin enemmän. Me haetaan takaa, eli me otetaan teille kontaktit. Nähdään, ne tulee sinne. Tuhoatte ne siellä. Hyökätään takapäin. Ja sitten tullaan piikittää. Musta mies. No vittu kun on Alibaba, vittu tästä puuttuu enemmän. Alibaba. Lähteekö tästä väriä vielä? Ei lähde, mut se on kuivunut. Tää on hyvä, nää värit. Näistä ei tuossa paha pienää, tää tulee ihan... No se on parempaa kuin Brick. Miten neekerit piiloutuu. Timi, nyt et saa hymyillä yhtään. Timi saa Timi on silleen väittää, että 10 sitten tulee semmoinen Suomessa juhlimaan. Vittu tulee Sturenkadun vastaanottokeskukseen. Vittu kun tää löytyy. Nyt ei matchaa. Kädet. He's the fake Blackman. Aha. Täällä on kilpailija. Challenge se. Mulla on Noves. Mulla on Noves. Ja mulla on hidas sarja, pelottaa enemmän. No se on se repussa. Ketu. Mun karttatasku. Sano minun sanoneeni. Lasten peli, Topise tälleen. Ei ole minun seksiinen. Se oli mysynyt. Halvaantuu, vittu vasta laskee. Eikä laittaa tämmöisen halvan. Rahaa, laita tärnöön takaisin. Pyörätuolissa loppuelämässä, kun kopukään jyystää. Ei vaan, se on Ossi. Se on Ossi homma ollut pyörätuolissa. Ossi fistaa pyörätuolista. Ossilla aika seisoo. Ossi fistaa pyörätuolista. Salmon. Salmon Mitä, Red mutta Little mennään Tyke Tiipusi. Vahenpunasta pikkusuolasta. Halonen. Halonen, että kone. Tästä tulee kyllä mielenkiintoisia YouTube-pätkä hetkeä. Vahenpunasta pikkusuolasta. Katso miten teillä Samu. Sehän on intro. Hyvä intro. Intro, kun Topi juoksee. Tai kun Juho saa Topia.
Joo, ei. Tai kun Juho ottaa. Juho saa sitä hyvää. Tänään testissä. 5 mallia. Tänään testissä 12-vuotias. Tämä on 37 vuotta. Ossin vlogiin. Tessitä. Kautta 5. Tää 11-vuotias Ankkeli ihan jessinässä. Se on aika ranski. Ei tästä vittu mitään apua. Jätä se ylös. Saatana. Ois siellä puukon reijän pillun alle. Siihen kiiltää, kun kuulen Ossi lähtee pari kertaa. Kortsilla traktori sisään. Mitä? Tai Tossa on pojan aika. Tässä perä tulee Pistu kurkkuun kulle vittu. Mä antan sen viikkuutta kärsä. Pitäis alettais käyttää sairaalan nitroa näistä. Joo. Nitroa pulloihin. Vaan valuu nenä. Joo. Mitä sä teet? Tulee veto. Vittu. Mä en tiedä, vittikö tää näin laittaa YouTube. Mitä? No vittu, tää rupee puhua siitä, kuinka pannaan... Mitä kello sienaa ei serota tästä. Tuossi! Voisi näyttää tähän ripuliin. No, kello soittaja. Ei vittu. Vittu Ossi joutuu maasta toin tolleen kun Oikeesti ei tätä vittu. Ossi, sä pidät ton nyt päällä. Sä olet meidän ihmiskilpi. Harhautus. Mä oon meidän harhautus. Saat sen himassa, niin voisit tehdä sitä. Sitten tota voi käyttää ihan normaalia, ettei toi. Ai vittu. Niin vittu kevyttä toita. Ossilla pyörii samalla tavalla kuin sä parakoneet vittu kyrpäjä. Ennen vaan. pistää 30 tarpeesta. Sarja laulaa vittu. Kutsu mua. Ossi, aitaa 8 vuotta semmonen vittu vaatosammuttimen kokoinen se kullin pohjaa vittu kurkkama. 8 vuotta. Siellä seikään virraa ja Ei jumalauta. Ammokai se tulla. Joo. Kohta YouTubessa Infinity on sairas. Ei tule. Mutta ei huudella sen kanavalle mitään. Vittu oikeesti täytyy. Radio hiljaisuus on hiljaisuus. Täällä kettu. Radio check. Toimi. Käy Nussi Opo välillä. Tää on sit tän tarkoitus. Opettaa käy Nussiaan sitten vittu. Mä en koulu Opo välillä. Mitä Opo? Mikä kanava sulla? 3. Ei oo Asta. Vittu. Mä muistan sen nimen, mutta ei varmaan. Nussista ihan vitussa. Homo. Kuka niistä? Mä kuulun. Kari vai? No Kari kepittää sitä vittu. Toimiiko? Kari on vähän parempi. Niin on. Ei, mut se on siis Toimiiko? kaikki ratsava eikä Kai nyt kun se Toimiiko? Peli käy! Ei käy! Mitä vittua? Kettu 1, kilo 9. Kilo 9 tiedusteluryhmän toinen osa havainnut vihollisen pääjoukon siirtyvän kohti Hanalaa. Kilo 9. Koordinaat. Miten päin nämä alkaa nämä kirjaimet? Sitä Alfa Bravo. Joo. Siellä pitäisi olla siellä. No tää. Alfa Bravo Charlie. No Echo. Echo.
Gabriel. Hotel 10. Okei, Hotel 10. Kettu 1 kilo 9. Kilo 9 kuittaa kohdassa Hotel 10. Siinä on se, että jos ollaan ja vanhat radiopalvelut kuuluu jälkeen bleh ääni. Jos et kuuluu se jollain on radiopuhelin, jossa kuuluu se bleh ääni, se kuuluu itse joka kortteliin. Lähdetään iskeen. Tämäkin on aika hyvä. Tänne pääsee. Ja Tähän läheisyyteen. tänne näin takaisin sitten irtous. Mitä se kun tippuu 2 kertaa? Sitten ei tiputa, mutta jos tippuu. Perästä mä katson ekas tänne. Joo. Ja taistelutunnus on 6. Eli jos... Joo, 2+4, 3. Hei, tää on 6. Elikkä ei taputuksi, vaan 6. ja se esimerkiksi tehdä hirveä taistelu, jos alkaa. Mä juoksen tänne ja mä huudan 6. Niin sä tiedät, että siellä päin on oma. Niin, no siis kato, niin, mutta siis se on just se, että jos tuolla on vaikka meidän väijy. Ja, Se ei tiedä. niin. Mutta päästään ainakin tolla irtaantumaan tänne Joo. omana ryhmänä. Joo. Tehdäänkö me sillä, että otetaan kontaktia, että otetaan 10 sekunnin. Joo, sarja. Jos yksi aloittaa, niin kaikki aloittaa. Se pieni. No me ei menikaan. Mennään levittämään tätä sen kautta. Joo. Ei yritä vielä. Mä menen tosta. Tää oli ihan aukea kohta. En tiedä. Aku peräänty.
Oikein vai vasen? Häh? Tippu. Irti! Fräge ihan vitusti. Joo. Olet kasvattanut pärtää. Joo. Saatiin siitä. Otettiin 2 akun kanssa. Me otettiin Emilin kanssa varmaan 2 tai 3 myös. 200 vielä. Eli Hyökätään uudestaan eri suuntaan. Juoksee päin. juoksi vaan päin. Me oltiin siis silleen. Hyökätään uudestaan vasemmalle, sanoisin.